Ilmastonmuutos koettelee voimakkaimmin kehittyviä maita. Suomi tukee niiden ilmastotoimia kehitysyhteistyön kautta. Ilmastotoimet puolestaan tukevat muita kestävän kehityksen tavoitteita. Osana kansainvälistä yhteisöä Suomi osallistuu suurten ilmastorahastojen toimintaan. Rahastot toteuttavat esimerkiksi päästövähennyshankkeita ja tuovat yrityksetkin mukaan investointeihin. Suomi vauhdittaa ilmastotyötä myös diplomatian keinoin. Kehitysyhteistyöhankkeet sekä hillitsevät ilmastonmuutosta että helpottavat muutokseen sopeutumista. Ilmatieteen laitos on Suomen tuella auttanut yli 50 maata parantamaan sää- ja ennakkovaroituspalvelujaan. Parhaillaan käynnissä olevista meteorologian hankkeista hyötyy välillisesti lähes 300 miljoonaa ihmistä Afrikassa ja Aasiassa. Nepalissa kastelu- ja vedenkeruujärjestelmät auttavat ihmisiä selviytymään yhä yleisemmiksi tulleista kuivuuskausista. Vuoriston vesilähteitä suojellaan istutuksilla, jotka hillitsevät eroosiota ja maan vyörymiä. Suomen tukemista vesihankkeista on hyötynyt 1,6 miljoonaa nepalilaista. Suomenkin tukema EEP Afrikka-ohjelma edistää uusiutuvan energian käyttöä. Kylien sähköistäminen ja energiatehokkaat liedet vähentävät metsistä hakattavan polttopuun tarvetta. Kotien puhtaampi sisäilma vähentää asukkaiden terveysongelmia. Sähkövalo parantaa kotien paloturvallisuutta ja helpottaa koulutehtävien tekemistä iltaisin. Ohjelma on parantanut yli 5 miljoonan ihmisen arkea. Ilmastonmuutos on haaste, jonka ratkaisuissa globaali yhteistyö on välttämätöntä. Suomen osaamisella ja luotettavalla kumppanuudella on suuri vaikutus.